Tervehdys kaikki rakkaat kanavaseuraajat. Lyhyttä viestiä tähän niin sanotusti hiljaiselle viikolle, tai ota vastaan myöhemminkin, jos tämä asia resonoi sua. Jos tuntuu omalta, niin ruvetaan katsomaan tästä tarotpakasta. Eli joko tälle hiljaiselle viikolle tai tulevalle, milloin sitten katsotkin tämän videon, ja jos tuntuu, että tämä on sulle, niin tämä on sulle. Että turha sitä jää miettimään, että jos ei kuulosta omalta, niin sitten se ei ole sua varten. Eli pentaakkelien 7. Sä oot jotakin niin kuin istuttanut jotakin siemeniä jo jonkun aikaa sitten, ja sä alat nyt tässä kevään korvalla tai kesän aikana, niin nähdään niitä sun siemeneitä, mitä oot istuttanut, niin niiden kasvun. Joku projekti tai jotain, mitä sä oot niinku kehitellyt, niin nyt sä rupeat näkemään sen tulokset. Et eihän mitään, mitä istutetaan niinku kasvejakaan, niin eihän niitä nähdä heti niitä tuloksia. Et älä missään tapauksessa luovuta, että jos sulla on joku, minkä sä oot niinku tavallaan istuttanut, tai jos sä oot jonkun haaveen istuttanut, niin älä luovuta sitä haaveesta, vaikka se ei vielä niinku olisi toteutunutkaan. Sä alat kohta nähdä pieniä merkkejä sitä, että se alkaa toteutumaan. Joku voi tosissaan joku sun projekti olla, tai joku rakkaussuhdekin, tai joku, mihin sä oot sijoittanut aikaa ja rahaa, niin se alkaa nyt näyttämään tulostansa pikkuhiljaa. Että älä viime metreillä luovuta. Ja täällä on tosiaan lisää pentakkeleita. Tämä on 10. Perhe-elämä, vauraus, rakkaus, ihmissuhteet kukoistaa. Jollekin voi olla jopa siis sillä tavalla, että saat perintöä jostakin. Joku jättänyt sulle jotakin. Se voi olla rahaa tai se voi olla sun tietotaitoakin myös. Muistoja. Ja sä vaalit niitä rakkaudella. Mutta myös semmoista, että nyt voi olla semmoinen hyvin seesteinen aika tulossa. Niin kuin perhe-elämässä harmonia kukoistaa, teidän kommunikaatio kukoistaa. Lapset tulee käymään kylässä tai te sovitte jotakin riitoja tai niin kuin, että hyvin semmoinen harmoninen seesteinen aika on tulossa. Ja toiveiden täyttymysten aika myös. Joku voi muuten ottaa uuden koiran. Tulee tästä niin kuin semmoinen välittyy, että on niin kuin uuden pennun aika. Että sä oot miettinyt kauan aikaa, ehkä sun rakas lemmikki on menehtynyt ja sä oot miettinyt, että ottaisinko mä uuden koiran. Niin nyt on jotenkin semmoinen aika. Nyt on sille niin kuin otollinen aika. Ja se voi myös olla se jonkun se haave, jota on kauan aikaa, niin kuin, et säästänyt vaikka siihen jonkun rotukoira ja sä oot säästänyt siihen rahaa. Sä haluat nyt niin kuin panostaa siihen. Sulla on aikaa ja sulla on rahaa ja sulla on niin kuin rakkautta jaettavaksi. Ja se uusi perheenjäsen on niin kuin hyvin tervetullut. Voi myös olla, että niin kuin esimerkiksi tulee lapsen lapsia tai jotain muuta. Sitten myös voi miettiä sitä, että minkälaisen perinnön sä haluat jättää muille, kun sä täältä poistut. No sitten täällä on pettymys jollekin. Täällä itketään noita kaatuneita mukeja, eikä nähdä, että siellä on 2 pystyssä vielä. Että älä jää siihen, niin kuin sanotaankin, että älä jää tuleen makaamaan liian kauaksi aikaa. Ja jotakin katumusta ja semmoista niin kuin syvää tuskaa oot voinut kokea tunnepuolella. Mutta se, että turha jäädä niin kuin sitä pitkäksi aikaa niin kuin murehtimaan. Että se on mennyttä, mikä on mennyttä ja niin se ei ole mikään niin kuin maailman loppu. Että tässä ei ole semmoinen, tässä niin kuin halutaan näyttää näin, että sulla on vielä täällä tämmöiset maljat pystyssä, sulla on chanceja ja muuta kuin eteenpäin vaan niin kuin katse. Ja sitten semmoinen niin kuin, myöskin semmoinen niin kuin pettymyksen tunne jostakin niin kuin
joku asia ei mennytkään ihan putkeen. Se jäi niin kuin se kaivertamaan pitemmäksi aikaa. Käsittele se, että se jää sinne sitten niin kuin loputtomiin sillä vaivaamaan. Että käsittele se asia ja mene eteenpäin. Ja joku semmoinen asia, esimerkiksi, mihin sä et voi vaikuttaa, niin sitä on niin kuin myöskin turha niin kuin jäädä murehtimaan loputtomiin. Ja joku raha-asiapettymys myös voi olla, että ootkin niin kuin, et ei ole niin kuin mennyt ihan joku sijoitus tai joku, miten sä oot ajatellut. Mutta se tosiaan, että älä niin kuin liian kauan sitä murehdista asiaa, että se on pikkuryppy vaan niin kuin tässä sun polullas. Oli se sitten mitä se oli. Okei. No täällä on sitten tosiaan joku isommasti jo miettii, niin että nyt olisi aika niin pistää pussit ja kassit kasaan ja lähteä niin vetämään, että on tullut ehkä niin mitta täyteen jostakin. Nyt on mennyt niin kupit nurin niin sanotusti, että enää ei niin kiinnosta tämä setti yhtään. Että tämä voi olla ihmissuhde, tai sitten voi olla työpaikalla tullut joku sellainen konfliktitilanne, ja sulle tuli niin mitta täyteen, että sä et enää jaksa. Että sä et jaksa miellyttää, tai olla se kynnysmatto tai joku vastaava, että jotain on tapahtunut. Älä katso enää taakse ja jatka matkaa tänne eteenpäin. Täällä siintää niin kuin selkeät taivaat sun edessäpäin. Että semmoinen niin kuin turha niin kuin semmoinen miellyttäminen pois. Että sä oot miellyttänyt ihan niin kuin tarpeeksi nyt näitä tyyppejä, ketä tämä nyt koskettaa. No sitten täällä on mielenvankila jollekin. Tämäkin tyyppi saa tästä muuta kuin kiskasee tämän nauhan vaan auki ja hän pääsee irti. Miekat ei pidettele mitenkään. Tämä on ihan sun päässä tämä dilemma ja sä oot jotenkin niin sokea tilanteelle. Side on silmillä. Sulla on ihan vapaa pääsy tästä pois. Että sä koet vaan, että mulla ei ole nyt mitään vaihtoehtoa, että mä oon nyt tässä loukussa. Tai sit sä jotenkin pelkäät muutosta, että halua edetä, että halua vapauttaa itseäsi. Tämä voi liittyä tuohon edelliseenkin korttiin, on molemmat kaseja. Että nyt tulee semmoinen, että rohkeus astua eteen varjoista. Että tämä voi olla semmoinen hyvinkin narsistinen suhde esimerkiksi, missä sä oot ollut. Ja sä koet, että sulla on ehkä iskostettu sun päähän, että sulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, sulla ei ole mitään pakokeinoa, että voi paeta mihinkään. Mutta aina sulla on vaihtoehto. Sulla on oma päätäntävalta joka päivä, joka asiassa. Sä voit lähteä ja jättää taakse tämmöisen suhteen. Täällä on vaunut, oli nurinpäin. Eli semmoista tässäkin mä jotenkin saatan kokea, että tää on paikalleen jämähtämistä. Et ole huolehtinut itsestäsi tarpeeksi omista tarpeistasi. Ja just se eteenpäin meno on nyt junnaa tosi pahasti. Että tää pitää saada näin päin menemään. Ratsut pitää saada päästään vapauteen. Että toi on ison arkaanan kortti, sielun kortti, eli tää on pitemmän aikavälin kortti. Että sä oot voinut olla kauemman aikaa tuossa epämukavassa suhteessa esimerkiksi, tai epämukavassa työpaikassa. Jossakin jumitilanteessa sä oot ollut kauemman aikaa, ja sä et ole nähnyt pakotietä, niin sanotusti. Ja sua on voitu tuomita, ja sä oot voinut tuomita toisia. Ja et näe jotenkin nyt selkeästi, että sulla on sellainen tilanne ollut, että sä oot vähän jotenkin vaan selviytynyt päivästä toiseen. Jotenkin sellainen tunne, että sä oot vaan päivästä toiseen vaan selviytynyt, ollut selviytymistaistelua käynyt. Et ole tavallaan elänyt, oot kääntänyt elämälle selän. Mutta nyt on uutta tulossa. Uusi projekti, uusi rakkaussuhde, uusi työ ja uudet tuulet puhaltaa. Ja täällä on perhosia, jotka on transformaation merkki, eli muutoksen merkki. Nyt on tullut aika.
kevät koittaa. Kohta ollaan, onko se ensi viikolla on uusi kuu Oinaassa muistaakseni, ellei nyt aivan, taidan puhua läpi ja päin, nyt on ihan varma, mä en ole varma missä päivässä mä elän, sori, mutta Oinasta ainakin ensi viikolla on luvassa, sen mä tiedän, ja se on johtava merkki, mutta nyt saattaa olla, että en ole varma, että onko uutta kuuta vai täysikuuta vai mitä, on vähän nyt hukassa näistä päivistä. Mutta kuitenkin uutta on tulossa. Että ihan sama, mikä se nyt on, mutta sen mä oon varma, että Oinasta on ensi viikolla luvassa. Ei kannata jää kiinni näihin aikajanoihin niin kuin muutenkaan, mutta eikä sillä tavalla hötkyillä, että onko nyt mikä päivä ja mikä kellon aika, missä planeetalla mä olen. Koska aika on ihmisen keksimä. Se on meidän vaan niin kuin selkeyttämiseksi keksitty se käsite, että kello ja aika. Niin se ei ole niin kuin lineaarinen muutenkaan, ja siihen ei kannata niin kuin kiinnittää huomiota. Että sen takia just nämä tulkinnatkin, niin nämä voi sopia mihin aikaan vaan. Vaikka mä sanon, että tähän hetkeen, tai nyt olisi vaikka uusi kuu siinä ja tässä ja tossa, niin se saattaa silti resonoida sulle niin kuin myöhemmin. Et siihen ei kannata jäädä kiinni siihen, mitä mä sanon, mikä se on se aika. Et vaikka vuoden päästä esimerkiksi, mulle on tehty tulkinta kerran itselle. Ja se ei niinku resonoinut sillä hetkellä yhtään, että mikä tässä nyt, eihän tämä nyt yhtään kuulosta niinku multa. Se asia tapahtui vuoden päästä. Se oli niin jännästi, että se oli seuraavan vuonna, tasan vuoden päästä tapahtui se, mitä mulle oli tulkittu. Että tässä justiin tullaan tähän että ihmiset pettyy monesti, ehkä saattaa niinku syyttääkin jopa tulkitsijaa, että sä oot ihan niinku väärässä, ei toi pidä paikkansa ollenkaan. Niin se voi tapahtua esimerkiksi vasta vuoden päästä. Että se on siinä jännä se, että tulkinnassa, että kun me näkijät varmaan, niin me just sillä, että me ei niin kuin ajatella sitä aikaa sillä tavalla, kun taas semmoinen niin sanotusti normaali ihminen, joka tilaa sulta tulkintaa, niin hän on siinä kiinni niin siinä ajassa, ja sitten pettyy kauheasti, kun se ei toteudukaan. Niin siinä niin kuin vinkkinä, että jos sä tilaat tulkinnan keltä tahansa, ja koet, että se ei sovi, niin se saattaakin tapahtua vasta myöhemmin. Et siihen ei kannata tehdä kiinni siihen aikajanaan. Tämä oli nyt niin kuin tarkoitus sanoa kanssa tässä. Tämä tuli niin kuin viestinä jollekin, että joka on niin kuin pettynyt jonkin tulkitsijan tekemään asiaan, niin siinä voi olla tämmöinenkin pointti takana. Että se ei välttämättä ole se tulkitsija todellakaan huono sinulle, mutta se vaan, että se asia ei ole tapahtunut. Se on siinä ilmassa, sun energiakentässä, ja hän näkee sen. Mutta se ei ole tapahtunut sulle vielä. Ja kun aina kaiken energian pystyy muuttamaan, että mikään ei ole kiveen hakattua, on monia eri linjoja tavallaan elämässä ja skenaarioita, miten asiat voi mennä, niin silläkin oli tämä viesti nyt jollekin tosiaan, että älä soimaa sitä tulkitsijaa, keltä sä oot ottanut vaikka tulkinnan, ja niin se ei kuulostanut yhtään sinulle tulleelta viestiltä. Niin tällaisiakin voi tapahtua. Mutta joo, tämä oli tämän niin sanotun hiljaisen viikon video. Me ollaan vähän nyt hiljaisempaa aikaa. Mä lähden lomalle kauan pitkälle ansaiutulle lomalle. Ja niin, katsotaan nyt, pistänkö sieltä sitten mitään, mutta voi olla, että en korttia nyt rahaa mukana. Että voi olla, että ei tuu sit muuta videota vasta kun pääsiäisen jälkeen. Mutta ihanaa kevättä ja ihanaa pääsiäistä, kuka sitä viettääkin. Moikka!